niin, ja sunnistusreissu Tykkimäeltä kohti Mikkeliä on alkanut tuossa noin 10 minuuttia sitten, että mukava päivä oli lukuun ottamatta vilpoisaa ilmaa ja miltei kokoaikaista sadetta, mutta onneksi ei siis kaatamalla satanut vettä, että muuten oli ihan mukava päivä oli, että ei siinä muuten mitään sen ihmeempää, että 99 kilometriä noin vielä Mikkeliin ja tunnin ajomatka vielä ja noin. Et muuten voisi sanoa tosiaan ihan arvostella, tai niin kuin sanoa mielipiteenä, että mukava reissu oli tosiaan lukuun ottamatta tätä sadetta plus tätä viileitä ilmaa, niin muuten oli ihan mukava reissu. Ja tässä taas valtatie 15 pitkin mennään kohti Mikkeliä ja sittenhän tää siinä kääntyy vasemmalle. Sitten siinä tulee valtatie 13/15, niin sitten Mikkelin suuntaan ja että sellaista. Ja. Mut joo, eihän tässä, että nyt kummempi, että jätetään matkan tekemistä kohti Mikkeliä.